Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan viikonloppua. Mä kävin äsken mun kylmässä aamusuihkussa. Tänä aamuna se oli niin pirun kylmää, että Ja nyt mä ajattelin painella tästä tämän mun teekuppusen kanssa parvekkeelle. Vähän hengittelee ja meditoimaan. Tää on ihan parasta. Tänään mulla on suunnitelmissa käydä ensin kirppiksellä, vähän kierteleen ja muutenkin ehkä vähän silleen kaupoilla. Illalla olisi luvassa AT Creative pikkujoulut. Ootan niitä innolla. Tietysti aina vähän jännityksellä. Noi tommoset isot ihmiskokoontumiset on mulle aina vähän jännittäviä. Silti mä aina menen niihin. Se tekee hyvää vähän mennä omalle epämukavuusalueelle. Jotenkin aina kun mä tiedän, että on tulos jotain ohjelmaa, mikä poikkeaa semmosesta mun perusrutiinista. Mä nukun paljon levottomammin kuin mitä yleensä. Heräsin siis jo tosi aikaisin aamulla, kun mun mies lähti töihin. Enkä meinannut saada selkeän nukutuksi. Jotenkin sydän hakkasi tosi lujaa ja tein vähän jo tossa tosi aikaisin aamulla myöskin hengittelyjä. Vähän saman tyylistä kuin mitä mä teen aina aamuisin tuolla ulkona heti kun mä oon herännyt. Tai oon ihmisenä ehkä vähän semmonen, että mä stressaan liikaa asioita, niin toi on semmonen, mikä saa mut pysähtyyn tähän hetkeen uudestaan. Mä tiedän, että tosi monilla ihmisillä on vaikeuksia rauhoittaa sitä hermostoa. Ja kaikilla on ne omat tapansa, millä tavalla saa niitä rauhoitettua. Mä koen, että nämä mun aamurutiinit, kylmäsuihku, kirkas valolamppu, hengitykset, meditaatio. Nämä kaikki on sellaisia, mitkä saa mut pysähtyyn. Se yliajattelu jotenkin tuo niin paljon sellaista negatiivista energiaa, mitä mä en ehkä päiviini halua. Niin sit kun pysähtyy, hengittelee, se maadottaa ihan tosi hyvin. Mutta nyt loppuu nämä hölinät ja mä alan tekemään liikkeet siihen, että mä oikeasti lähden käymään siellä kirppiksellä. Ei tule sitten kiire valmistautua illalla. Tulin nyt äsken tuolta kaupoilta, mä en siis löytänyt yhtään mitään. Joten mulla on vähän asukriisi. Mä haluaisin laittaa kiharat, mut toi sää on aika raffi. Tuuli puhaltaa ja sataa päin näkyy. Mä tarviin jonkun, millä mä voin kiinnittää tän mikrofonin tohon kameraan, koska mä en todellakaan muista käyttää tätä aina. Mun piti mennä huomenna töihin tekemään yhdet raidat ja yhdet uudet rakennekynnet. Mut rakennekynsi asiakas perui jo aamulla ja nyt toi raita-asiakas laittoi mulle viestiä, että on tullut kipeäksi, että ei pääse. Mutta hän on tullut sitten ensi viikolla. Tää on tätä pienyrittäjän elämää. Se on sitten palkaton päivä huomenna niin sanotusti. Vapaapäivä tekee ihan hyvääkin välillä. Nyt mun pitäisi syödä. Meillä on täällä ihan sairaasti kaikkea ruokaa. Käytiin siis mun miehen kanssa yli viikon ruokaostoksella, niin täällä on siis vaikka mitä. Mutta musta tuntuu, että mä en ole kerännyt hyödyntää tätä ollenkaan. Huomenna mä ehdin. Mä aion tehdä jotain ihan sikahyvää ruokaa, mihin tulee lehtikaalia ja perunaa ja hummusta ja porkkanaa ja tofua. Kaikkea ihan sikahyvää. Mutta nyt mä syön vaan jotain todella pikaista. Että mä alan sit kuivaileen tätä reuhkaa ja laittaa tätä nassua kuntoon. Tuolla on siis aivan järkyttävä keli. Niin mä menen nyt tämmösenä nunnana tuolla ulkona. Matkalle mä laitoin tämmöset iisimmät korot kävellä. Siellä paikan päällä mä laitan punaiset stilettikorot. En tiedä tekeekö kukaan muu tälleen. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, and tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now I'm looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Like that tattoo on your shoulder, hands and sheets right off the corner. On the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older.
Ihanaa lauantai-aamua. Tai tää on ehkä jo päivä. Tulin eilen vaan sieltä pikkujouluista kotiin. Mä olin ihan super väsynyt jo, kun mä menin sinne. Oli kyllä ihan huikeita tyyppejä siellä. Ihan super hyviä esiintyjiä, ihania persoonia. Kyllä vaikka on väsynyt, mutta aina kun tonne menee, niin tulee silti hyvä mieli. Tänään suunnitelmissa vaan ihan peruskotipäivää. Käydään ehkä salilla. Mä oon täällä parvekkeella tekemässä mun aamumeditaatiot seuraavaksi. Kävin jo kylmässä suihkus äsken. Oon täällä jonkun puolisen tuntia ehkä. Ja menen sitten tekemään tonne sisään aamupalaa. Mies siellä tekee jo omaansa. Se oli sellainen höntsätreeni. Joku sulonen vanhempi nainen kehui mun karvahattua tuo pukkarissa. Tää lautanen on ihan täynnä kaikkea. Mitäs kaikkea täältä löytyy? Tofu on ihan sikana, mutta se peittyy tonne alle. Sitten täällä on perunaa, porkkanaa, puolikas avokaado, vähän punajuurisalaattia, hapankaalia, lehtikaalia, mitä mä pahdoin uunis. Täällä alla on yksi sellerivarsi, vihreät omenaa ja sitten keskellä on hummusta ja vähän pellavan siemenruohetta. Oh yeah! Mä tulin tänne kylppärin kuvaan tämän viimeisen klipin tältä viikonlopulta. Kiitos tosi paljon sulle, jos jaksoit katsoa tänne asti mun ihka ensimmäistä videota. Tää on tämmönen uusi harrastus, jota mä mieluusti haluaisin jatkaa. Jos sua kiinnostaa jäädä katselemaan näitä mun touhuja, niin tilaa ihmeessä kanava ja tykkää tästä videosta. Jätä vaikka kommenttiakin sinne alle.